enää mitenkään kaiken kattavia ole, mutta aika moni asia varmaan tulee käytyä läpi. Tässä on ihan tämmöinen yksinkertainen tapaus ensin. 6-vuotias tyttö, joka tulee sairaalaan ripuli- ja vatsakivun ja kuumeen vuoksi. Ja häntä sitten ryhdytään hoitamaan nesteyttämällä ja otetaan ulosten viljely, koska seuraavana päivänä sieltä kasvaa salmonella tyyppi murium. Siinä kohtaa aloitetaan antibioottihoito kefotaksiimilla ja pari päivää myöhemmin lapsi on kuumeeton ja ripuli on rauhoittumassa ja sitten sattuu olemaan se päivä, kun sairaalassa tehdään prevalenssitutkimus. No nyt kysytään ensin, että onko tämä hoitoon liittyvä infektio ja mitä tietoja tästä kerätään. No, onko tämä hoitoon liittyvä infektio? No ei taida olla, se on sairaalaan tullessa on oireet ja ei ole aiempia sairaalahoitoja eikä mitään semmoista altistusta. Tässä on nyt tämä potilaslomake vähän malliksi täytettynä tai näin, että sairaalan tunnukset ja osaston tunnukset, niin en ryhtynyt siihen mitään keksimään, mutta sitten täällä on tämä osaston erikoisala, häntä hoidetaan lasten osastolla, niin siellä on käytännössä yksi koodi tämmöiselle pediatrialle, lukuot, niin neonatologialle oma koodinsa ja sitten vielä terveille vastasyntyneille lapsivuoden osastolla oma koodinsa, mutta että lastentaudeille on niin kuin tämä yksi koodi. Sitten on tutkimuspäivä, oli se päivä, kun sitä tutkimusta tehtiin. Potilasnumero riippuu nyt sitten, että kuka ja missä vaiheessa sen juoksevan numeron siihen laittaa, mutta sitten on potilaan ikä vuosina, ei tarvitse sen tarkemmin. Sukupuoli, sisäänottopäivä. Ja sitten potilaan erikoisalakoodi, niin mä oon nyt laittanut tähän sen saman koodin kuin se osaston erikoisala, mikä varmaan useimmissa sairaaloissa on juuri näin, että ne on yleispediatrisia osastoja. Sitten jos ollaan jossain yliopistosairaalassa, jossa on infektio-osasto erikseen, niin tässä voisi periaatteessa käyttää sitä sisätauti-infektiotautikoodia myös, jos... Mitä? Niin, tai sitten jos ajatellaan, että on joku tämmöinen lasten kirurginen potilas, niin sitten voi käyttää niitä kirurgian koodia niin kuin tässä potilaan kohdalla, vaikka se osasto on sinänsä se sama yleispediatrinen mahdollisesti. Näin. Sitten leikkaustieto ei ole leikattu, McCabe-luokitus, perusterve lapsi, ei kuolemanvaaraa, ei ole vastasyntynyt, niin ei ole painoa. Sitten vierasesineet tässä on, hänellä on perifeerinen laskimokatetrisen antibiootiannostelua varten, mutta ei muita vierasesineitä. Hän saa mikrobilääkettä, mutta hänellä ei ole määritelmän mukaista aktiivista sairaalainfektiota. Ja sitten koska hän saa mikrobilääkettä, niin tänne mikrobilääkeosioon on sitten kirjoitettu, että mikä se lääke on, parenteraalinen reitti, avoperäinen infektio, mahasuolikanava infektio. Se on, muistutan nyt vielä, että se sitä koodilistoista, jotka löytyy siitä käsikirjan koodiversiosta, niin sieltä katsotaan näin, tässäkin on jotain. On merkitty syy potilaskertomukseen, antibiootin aloituspäivämäärä, ei ole muutettu antibioottia, silloin tätä ei tarvitse täyttää, ja sitten mikä on annos ja kuinka monta annosta päivässä, ja näin. Et tästä potilaasta täytettäisiin nämä tiedot. Tämä jää tyhjäksi, kun ei ollut kyseessä hoitoon liittyvä infektio. Tästä ei varmaan niin, ole mitään. Kaikki varmaan toivoo, että tapaukset olisivat näin yksinkertaisia. Tämä on varmaan harvinaisuus, mutta... No joo. Mutta ihan hyvä, että kyllä tämmöisiäkin varmaan löytyy. No sitten mennään eteenpäin. Eli toinen tapaus on tämmöinen 68-vuotias nainen, joka... Aivohalvaus, onko tämä se sama? Ei tämä ole se sama. Niin. Ja hänellä on siis verenpainetauti perussairautena, mutta ei dementiaa eikä muuta mainittu. Tullessa laitettu laskimoyhteys ja virtsakatetri asetettu. Hän on tullessa hiukan lämpöilevä, mutta ei siis kuumeileva. Leukosyyttiluku on 14. Ja sitten tässäkin on aika
pitkä aika nyt tässä, ei ole mitään merkintöjä 9 päivään, mutta sitten 9 päivää sairaalaan tulon jälkeen hän nostaa kuumeen, tulee hengitystieoireita ja otetaan keuhkokuva, jossa oikealla keskilohkossa on tiivistymä. Leukosytoosia todetaan verenkuvassa ja otetaan sitten bakteeriviljely verestä, virtsasta ja bronkkuseritteestä. Ajatellaan, että kyseessä on pneumonia, aloitetaan antibioottihoidoksi ampisillini sulpaktaami ja hoitava lääkäri kirjaa sinne sairaskertomukseen, että aloitettu pneumonia hoitoon tämä mikrobilääke. Pari päivää myöhemmin saadaan viljelyvastaus, bronkkuseritteestä kasvaa klebsiella, joka on resistentti sille käytetylle antibiootille. Ja sitten mikrobilääke vaihdetaan, hänelle aloitetaan meropeneemi. No sitten seuraavana päivänä on prevalenssitutkimuspäivä. Tässä on nyt tämä mikrobilääkeosio ensin. Just näin. Eli tähän merkitään nyt siis se meropeneemi, mikä siellä on menossa. Ei muita antibiootteja. Antotapa on parenteraalinen. Indikaatio on nyt akuutti sairaalahoitoon liittyvä infektio, kun se oli pitkä aika siitä, kun hän oli tullut sisään. Sitten se kliininen diagnoosi sieltä mikrobilääkkeisiin liittyvästä koodiluettelosta niin on pneumonia. On merkitty mikrobilääkityksen syy sairaskertomukseen, se oli se pneumonia-merkintä siellä. Ja tämä on nyt se päivä, kun tämä lääke on aloitettu, antibiootin aloituspäivämäärä. Onko tehty muutos? On tehty muutos. Nyt täällä on ne koodit ja tässä on nyt muutettu niin kuin laajakirjoisempaan. Eli lääkitystä on tavallaan lisätty tai tehostettu, niin silloin se on se E-koodi, eskalaatio. Ja kun tässä on tehty muutos, niin tähän merkitään myös sen ensimmäisen antibiootin aloituspäivämäärä, joka olisi pari päivää aikaisempi. Se on muuten täältä hypännyt sinne toiseenkin esitykseen tämä päivämäärän näköjään. Joo. Ja sitten tässä on tämä annoksen vahvuus 2 grammaa ja kuinka monta annosta päivässä. Onko tämä nyt niinku jollain lailla selvä? Onko kysymyksiä tähän liittyen? Tämä tapaus siis jatkuu vielä, mutta... Näytätkö sitä vielä sitä edellistä? Mä ihan vaan, kun tähän potilas pikkasen lämpöili, niin mä oon vaan itselle semmoisen muistisäännön antanut, että se lämpöraja aina 3-8 niissä kaikissa määritelmissä, jos tavallaan niin kuin vaan, että jos olet se alle 3-8, niin jälkeen tätte noteerata, mutta onhan meidän sitten niitä vaikeita yleisinfektioita, sepsisiä infektioita, joissa sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin voi olla tosiaan hypotoniaa tai olikuria tai muuta, mutta et, niin kuin toi kuumeraja yleensä, kun noissa määritelmissä, niin se on se 3-8 toistetusti. Joo. No sitten se oli se kysymys, että onko kyseessä hoitoon liittyvä infektio ja se on ilmaantunut se kuumeilu ja ne oireiden selvät oireet niin yli 48 tai kolmantena hoitopäivänä tai sen jälkeen ja häntä hoidetaan infektion vuoksi ja infektio on ennen se hoidon aloittamista täyttänyt tapausmääritelmä, niin kyllä tässä nyt sitten on hoitoon liittyvä infektio. No sitten tässä on nämä pneumonian tapausmääritelmät vielä kertauksen vuoksi. Eli 3 asiaa vaaditaan se keuhkokuvassa, siis joko natiivikuvassa tai tomografiakuvassa pneumoniaan sopiva löydös, jos on niin kuin perusterve ihminen tai ei sydänkeuhkosairautta, niin riittää se yksi kuva, ja jos on sitten jotain tämmöistä muutoksia aiheuttavaa sairautta siellä taustalla, niin pitäisi olla vertailukuva, mutta tosiaan se aiempi vertailukuva riittää, että ei vaadita sitä, että se muutos etenee niin kuin peräkkäisissä kuvissa, sillä jaksolla otetussa peräkkäisissä kuvissa. Ja sitten sen keuhkokuvan muutoksen lisäksi vaaditaan vähintään kuume tai leukopenia tai leukosytoosi, niin kuin tämmöiset kliiniset niin oireet, löydökset. Ja sitten sen lisäksi vielä jos on vain ysköviljely positiivinen tai ei ole mikrobiologista
löydöstä lainkaan, niin vaaditaan kaksi, vähintään kaksi näistä neljästä kliinisestä oireesta tai löydöksestä. Ja sitten jos siellä on sitä mikrobiologiaa tukemassa, niin kuin spesifimpää mikrobiologiaa, niin sitten riittää yksi näistä. Mutta käytännössä me varmaan toimitaan aika lailla näiden määritelmien varassa. Ja tässä nyt vaan sitten tällaisena tiivistelmänä nämä eri pneumonian tapausmääritelmät, että nyt tämä menee tähän nelosryhmään, kun siinä oli se ykkösviljelypositiivinen. No sitten oli ne resistenssitiedot vielä uudelleen läpikäyden, eli tämä SIR on varmaan semmoinen tuttu juttu, eli herkkä tai välimuotoinen tai resistentti. Tai sitten jos ei tiedä, niin sillekin on koodi, mutta sitten just tämä, että nämä tietyt mikrobit, joiden suhteen näistä ollaan kiinnostuneita. Ja sitten kullekin näistä mikrobeista niin on ne tietyt mikrobilääkeryhmät, joista ollaan kiinnostuneita, ja mitään muuta sinne ei tarvitse sitten laittaa. Voisiko tästä vielä sen sanoa, että todella niin kuin sanottu, niin se, että toi oksa ja klyh laitetaan, mutta että nämä on ne, että se on voitu testata noilla. Niin, kyllä. Niin, että tavallaan niin kuin sanottu, niin kuin riippuu, että se vaihtelee, millä tämä oksaresistenttiys on testattu. Siellä voi olla erilaisia vaihtoehtoja, jotka niin kuin noteerataan, samoin kuin sitten tavallaan niin kuin sanottu, niin toi sitten on se vankomysiini, teikoplaniini. Niin, että ne voi olla testattu jommalla kummalla, mutta se laitetaan sitten klyh. Niin. Periaatteessa mitään, mikä jää tämän listan ulkopuolelle, niin ei tarvitse merkitä. Joo. Se on niinku se viesti, että ei tarvitse niinku koko sitä herkkyyspaneelia missään tapauksessa ruveta sinne tunkemaan. Ja sitten pöpöistä, jotka ei ole tuossa listalla, niin ettei laittaa mitään herkkyystietoja. Niin. Joo. Ja näistäkin vaan nimenomaan nämä rajat. Se tulee nyt No sitten tässä oli tämä panresistenssiasia, mutta tämä nyt käytiin jo. No tässä esimerkiksi oli Klebsiella, niin täällä on tällä lailla laitettu, mutta että jos nyt mennään järjestyksessä, niin meillä oli se nelosryhmän pneumonia, ei ole intuboitu potilas, ei ollut infektio. Tämä on nyt tämmöinen kanssa, että se lämpöili, mutta se ei täyttänyt sitä määritelmää siinä kohtaa, kun se otettiin sairaalaan, niin tämän infektion suhteen. Sitten tässä on se infektion alkamispäivämäärä, joka on nyt oikein toivottavasti. Ja sama sairaala, nykyinen osasto, ei ollut vaihdettu osastoa. Ja nyt ja sitten täällä on just tämä Klebsiella-pneumonien koodi sitten näille kahdelle, mistä ne oli kiinnostuneita, kolmannen polven kefalosporiinit ja karbapeneemit, niin nämä resistenssitiedot. Ja tässä on tosiaan puuttuu nyt tuo yksi rivi, että ne pitää tuohon niinku. Niin, siis niin. Tätä solua ei ole jaettu, tai näitä niin. Soluja ei ole jaettu niin kuin ne niissä jossain englanninkielisissä lomakkeissa oli, mutta että mun mielestä se on yksinkertaisinta, jos kirjoittaa siihen pienellä niin. Kahdelle riville siihen samaan soluun, niin sitten ei tarvitse miettiä, että mihin tämä kuuluu. Joo. Aureuksesta ja enterokokistahan ei kysytäkään kuin yhdestä, mutta näistä periaatteessa, näistä gram-negatiivisista, niin niistä on periaatteessa nämä niin. kaksi. Aureuksestakin on kaksi, mutta meillä nyt näitä vankkoresistenttejä tuskin löytyy. Että no, jos se on, niin se on vaan tätä MRSA:ta. Niin, no joo. Niin tällä lailla. Mm. Ja panresistentti tämä ei nyt sitten ollut, kun siellä oli tuo karvapenemi, oli herkkä. Jep. Onko? Olisiko tästä jotain? Tuleeko? Joo. Siellä mä näin semmoista mutinaa sieltä, onko? Kerro. Pitääkö aureus laittaa nyt se myöskin se gly vai riittääkö? Niin. Niin, no periaatteessa kai jos joo. Niin, joo. Okay. Periaatteessa. Ja olettaisin, että se on testattu. Olettaisin, joo. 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 Jos ei ole testattu, niin sittenhän siihen tulee U. Niin. Mm. Niin, näin olettaisiin. Onko muita? Mutta se on hyvin rajattu tuo resistenssitieto niin. Kuitenkin noin niin. Kaikeksi onneksi.
tuo merkitsemistapa nyt on vähän aiheuttaa varmaan päävaivaa, mutta... Tai niin. Niin, ja sitten todella niin kuin sanottu, niin se pitää vaan muistaa, että näistä laitetaan se SIR, niin kuin kaikki, tai sitten epäselvä, niin. Selvä. Mennään sitten eteenpäin, jos ei ole muuta. No sitten on tämmöinen mieshenkilö, 69 vuotta, jolla on todettu syöpä ilmeisestikin tässä Ruokatorven seudussa, koska sitä on suunniteltu leikkauksella poistettavan. Neljäs päivä maaliskuuta tehdään suunniteltu toimenpide. Hän on tullut sairaalaan jo pari päivää edeltäen. En tiedä, tapahtuuko oikeassa elämässä näin. Mutta sitten niin kuin 3 päivää leikkauksen jälkeen niin hän lämpöilee. Thorax-tietokonetomografiassa todetaan atelektaasia ja inflammaation kuva siinä anastomoosikohdassa ja ei sitten ole muita mainintoja, mutta sitten muutama päivä myöhemmin laitetaan keskuslaskimokatetri ja siitä reilu viikko, niin sitten hän alkaa kuumeilla ja kehittää septisen shokin. Sitten leukosytoosi todetaan, potilas intuboidaan ja siirretään teho-osastolle, vaihdetaan se keskuslaskimokatetri, kärki menee viljelyyn. Otetaan uusi thorax TT, jossa on nyt mediastiniitin kuva. Ja aloitetaan mikrobilääkitys, meropeneemi, vankomysiini ja mikafungiini. Sitten seuraavana päivänä päädytään tekemään tämmöinen leikkaus tämän mediastiniitin vuoksi. Ja pari päivää sen jälkeen saadaan niitä viljelyvastauksissa ja siellä kasvaa sekä veressä että katetrin kärjessä että mediastinumista otetussa märkänäytteessä Candida glabrata. Sitten prevalenssitutkimuspäivä onkin siitä seuraava päivä. Nyt sitten näistä mikrobilääkkeistä ensin taas. Nyt meillä on meropeneemi, joka menee parenteraalisesti ja on akuuttihoitoon liittyvää infektioon liittyvä. Nyt tämä kliininen diagnoosi, niin tässä on merkitty bakteeremia, vaikka meillä on ihan selvä mediastiniittidiagnoosi. Ja tämä johtuu nyt siitä, että vaikka me kuinka täältä luimme tätä luetteloa, niin siellä ei mitään siihen. Joo. Meillähän on todella hoitoon liittyvissä infektioissa hän on periaatteessa mediastiniitti, mutta niin kuin sanottu, niin tässä katsotaan eri diagnoosilistaa ja sieltä ei löydy muuta sopivaa. Eikö niin? Niin. Siellä oli niin kuin leikkausalueen... Oli lähinnä niin kuin ortopedisiin leikkauksiin sopivia, siis vierasesineeseen liittyvää tai muuta, sieltä sopivaa, ei ollut tämmöistä syvää leikkausalueelininfektioa ilman sitä vierasesinettä määritelty ollenkaan, niin tämä oli nyt ainoa, mikä tähän sopii. Ja se kaiken kaikkiaan se on vähän epämääräinen se lista, ja sitä sitten käytetään siinä muodossa, kun se lista on, että mitä sieltä sopivaa löytyy. Joo. No, mutta syy on merkitty ja antibiootti aloitettu eikä ole vaihdettu ja vahvuus ja näin. Sitten siinä on lisäksi vankomysiini ja mikafungin ja samat tiedot näistä kaikista. Nyt meillä on kaikilla tämä sama diagnoosi, kun nämä kaikki on aloitettu siihen samasta syystä. Ja nämä nyt on sitten, kun ne on yhtä aikaa aloitettu, ne on kaikki samana päivänä, ei ole tehty muutoksia. Sitten täällä on nämä annokset. No sitten on tämä sairaalainfektiomääritelmä, nämä leikkausalueen infektiot, ne on vain tässä kertauksen vuoksi pinnallinen haavainfektio, syvä haavainfektio ja sitten tämä leikkausalueen elininfektio, johon tämä nyt sopii. Ja se oli siinä kuvantamisessa ja onko se nyt sitten varmasti leikkauksessakin todettu siellä alueella, että se menee tuonne? No siis täällä on, siinähän kasvo siinä märkä viljelyssäkin sitten. No sitten tämä infektio-osio tästä lomakkeesta, niin tähän tulisi nyt sitten se leikkausalueen infektion koodi. Siihen ei kerätä vierasesinetietoa, ei ollut sisäänotettaessa, infektion alkamispäivä, alkuperä, sama sairaala. Nyt se potilas oli siirretty sitten vasta sen infektion puhkeamisen jälkeen kirurgiselta osastolta teho-osastolle, joten se ei liity siihen teho-osastoon. Alkuperän nykyinen osasto ei.
Ja sitten täällä on tämä mikrobikoodi, ja nyt kun tämä mikrobi ei ole niitä mikrobeita, joista kysytään sitä resistenssitietoa, niin tähän ei tarvitse laittaa mitään. No sitten sieltä verestä kasvoi se sama taudinaiheuttaja, niin sitten se merkataan siis BSIin myös. No sitten tähän BSIin liittyvä vielä se sinne oli. Se keskuslaskimokatetri siellä ei ollut sisäänotettaessa. Infektiopäivä on sama sairaala, eri osasto. Ja sitten täällä on se lähde. Ja tämä on nyt taas hiukan eri muotoinen tämä koodi kuin sitten nämä muut koodit. Että tämä on sieltä bakteeremian lähdelistalta otettu. Ja mitä? Siis se on vaan sen leikkausalueen infektion. On sen lähde. Se on niin, mutta siis siinä on ihan vaan niille tavallaan niille niin kuin omat niille koodinsa. Tämä on tosiaan, niin kuin sanottu, jos vielä kerrotaan, niin kuin näitä koodeja on, meillä on ne erikoisalakoodit, joita käytetään niin kuin osastolle ja huompotilaalle. No sitten meillä on tämä mikrobilääkeosuus, jossa meillä on tämä indikaatio ja diagnoosi. Ne on niin kuin kaikki niin kuin erillisiä. Ja sitten kun me mennään tälle hoitoon liittyvälle infektiopuolelle, niin meillä on nämä omat määritelmät ja niille olevat koodit. Ja sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin on vielä sitten nämä lähdekoodit. Että tässä on niin kuin nämä on kaikki erillisiä, että siis tässä toivotaan, että nämä ei mene sekaisin. Se löytyy tämän BSI-määritelmän altana. Sisältä, sen sisältä. Niin siis BSI-määritelmän sisältä löytyy nämä sekundäärisen bakteeremian lähdekoodit. Tämä kävi tosiaan, niin kuin sanottu, me tästä keskusteltiin etukäteenkin, niin tämähän on vähän, se on mun mielestä ihan hyvä kysymys, koska niin kuin sanottu, niin me mietittiin sitä yhdessäkin, että niin et siis mikä on muna ja mikä on kana. Niin, siis virtsa, ei meekään, niin. Mutta siis virtsakatetriahan sä et voi BSIin lähteeksi laittaa. Mutta se on tavallaan, niin kuin se tulee siitä, mutta kun se oli määritelty niin, että mut et siis, mä oon itse asiassa sitä mieltä, että siihen pitäisi laittaa se perifeerinen katetri. Niin. Tähän pitäisi laittaa nyt vielä kolman tavallaan ikään kuin se, jos on kanylin kärjestettä, mutta sekä että. Sitten kanylin kärjen vastauksesta meillä ei ole mitään tietoa. Täällä veressä katetrin kärjestä ja mediasta, niin oli. Niin. Aivan, joo. Joo. Mä itse yhdistän tämän keisin niin kuin tavallaan, kun tämä on tämmöinen tyypillistä niin kuin kandidaa, eikö niin, että sitä on niin kuin joka paikassa ja kukaan ei tiedä, mikä on muna ja mikä on kana. Ja tosiaan me kuitenkin lähdettiin liikkeelle sit leikkausalueesta. Näin voisi tulkita, mutta niin kuin sanottu, niin se, että kyllähän sä voit periaatteessa niin kuin veriteitse saada sen kandidan sinne katetriin ja sekin on yksi lähde. Sitä sä ajat varmaan takaa. Joo. Eikä mun mielestä se ole mikään täysin, vai mitä sanoo kliinikot? Kirsi? Aureuksessahan voi joskus olla vastaavia tilanteita. Jos niin kuin, infektiolääkäri sanoi, miten mä oikeasti ajattelen, miten tämä asia, mutta sitten toinen asia, miten tässä laitetaan, mutta oikeasti mä ajattelin, että kaikki lähti siitä, että sillä oli se lekaasi, ja sen takia se sai sen kandidaan sinne mediastinumiin, ja se sekundaarisesti meni sinne katetriin, ja toki hoidollisesti se katetrikin kannattaa sanerata, kun siitä on tullut sekundaarisesti. Mutta eikö tässä nyt haeta sitä siinä, että jos se olisi vain niin kuin, että se olisi sellainen primaariinfektio, niin silloin olisi sitten laitettu se, että jos olisi ollut ainut se kandida siellä. Joo, mutta mä niin ajattelisin tässä, että tämä oli sekundaarinen ja sen takia mä en laittaisi sitä. Joo. Niin. No ne, nyt haluan ne vieraset sinne, vaan ne verisuonikatetriin. Nehän halusivat, mutta ajatuksellisesti tämä menee näin. Niin, joo. Tämä ei ole syy-seuraus. Joo, mutta mä itse mielen jollain lailla, että me voi olla tämmöisessä aureussepsiksessä olla vähän vastaavan tyyppisiä tilanteita, että tämmöisiä disseminoituja infektioita, mutta se koko homma käynnistyy siitä aureuksen aiheuttamasta leikkausalueen infektiosta, eikö niin? Niin, joo. Mutta näissä neuvoisin keskustelemaan infektiolääkärin kanssa, mutta hänelle myös näyttämään nämä määritelmät, koska näin sitten toisaalta tavallaan, niin kuin sanottu, tämä ei ole sitten ihan sitä tavanomaista.
pelkästään sitä tavanomaista niin kuin diagnostiikkaa ja hoitoa nämä määritelmät, vaikka ne nyt sitä sitten jollain lailla kuitenkin pyrkii seuraamaan. Joo, mutta ole hyvä. Ei ole kauhean yksiselitteistä. No sitten täällä olisi vielä tämä yksi tapaus. Tämä oli tällainen mies, joka oli ollut nefroottisen syndrooman hoidossa nefrologisella osastolla, kotiutettu sieltä 16. päivä helmikuuta, ja kotiutuessa oli aloitettu lämpöilyn vuoksi kefaleksiini jollain ajatuksella. No sitten 2 päivää myöhemmin hän tulee sairaalaan kunnon kuumeen vuoksi, ei enää lämpöilyä. Sitten hänelle on myös kehittynyt hengenahdistusta ja limainen yskä. Thorax-kuvassa on pneumoniaan sopiva löydös. Otetaan veriviljely, aloitetaan piperacillini tazobactami lääkitys. Sitten hän joutuu teho-osastolle saman tien. Hän onkin niin huono kuntoinen ja hengityskoneeseen. Laitettu keskuslaskimokatetri ja virtsakatetri ja ystösnäytteet viljelyyn. Sitten vajaa viikon päästä on edelleen kuume. Tarina ei kerro, mitä tässä välissä tapahtuu, mutta viikon päästä on kuumetta ja ripulia. Otetaan uusi veriviljely, vaihdetaan se keskuslaskimon katetri ja poistetun kärkiviljelyyn. Thorax-kuva on samannäköinen kuin aikaisemmin. Sitten seuraavana päivänä käy ilmi, että ulosteesta löytyy Clostridium difficile -toksiinia ja siihen lisätään siihen lääkitykseen enteraalinen vankomysiini, mutta se piperacillini tazobactami edelleen jatkuu. Tosi realistinen juttu. Seuraavana päivänä on prevalenssitutkimus, ja nyt sitten taas mietitään näitä eri osioita, mitä täytetään. Hänellä on piperacillini tazobactami, joka on siihen hoitoon liittyvää infektioon sillä perusteella, että hän oli kotiutunut. Siis vaikka hän oli sairaalan tullessa oireinen, niin hän oli kotiutunut sieltä. Joo. Ei kuulu mitään. Ei kuulu mitään. Haluan muistuttaa nyt taas, että tässä yhteydessä ei ole mitään määritelmää tulee hoitoon liittyvälle infektiolle, että se on vaan ihan tämmöinen, että mitä hoitava lääkäri on. Niin ajatellut, että se vaan niin kuin sieltä itse päätellään, että tässä ei tarvitse katsoa sitä, niitä tarkkoja. Niin. Että se on vaan, että tavallaan niin kuin sanottu, niin se on valitettavaa, että nämä on niin kuin 2 ihan erillistä. Että tässä ei tarvitse mennä siihen taulukkoon ja miettiä sitä toista päivää tai edeltävää hoitojaksoa, vaan se ihan samaan tyyliin kuin mitä käytännössä, kun mä viittasin siihen, miten saita käytetään. Että aloitetaan antibiootti ja sitten sen jälkeen lääkäri ruksaa siellä, että se on profylaksia tai hoito tai avoinfektio tai hoitoon liittyvä. Eihän sielläkään ole periaatteessa mitään tarkempia määritelmiä mun käsityksen mukaan. Niin tämä on niin kuin vastaava. Joo. No, mutta se logiikka varmaan. Vaan koitan muistuttaa, että ei tässä yhteydessä ei tarvitse sinne mennä. Se on vaan ihan tämmöinen intuitio. Tai voi kysyä hoitavalta lääkäriltä, mitä se on hoitanut. Tämä on jännästi niin. No, mutta joka tapauksessa niin tässä ajatellaan, että olisi akuutti sairaalahoitoon liittyvä infektio. Sitten se on pneumoniaksi tai pneumoniaan sopiva. Syy on merkitty, antibiootit aloitettu siinä kohtaa, kun hän on tullut sinne sairaalaan. Tämä oli vähän semmoinen kohta, mitä me mietittiin. Hänellä oli se kefaleksiini aloitettu pari päivää aikaisemmin, ja se niin kuin, liittyykö se tähän infektio vai ei, niin se on nyt vähän se kysymys. Mutta jos nyt ajattelee, että se lämpöily oli tätä samaa episodia, niin sitten siihen ajattelisi, että se on nyt niin kuin tehostettu sitten se. Ja sitten tässä on sen kefaleksiinin aloittamispäivämäärä. No sitten se Clostridium sieltä sitten löydettiin tai tuli myöhemmin. Siihen aloitettiin vankomysiini, niin se menee enteraalisesti. Indikaatio on myös akuuttisairaalahoitoon liittyvä infektio ja kliininen diagnoosi mahasuolialueen infektio, ja sitten syy oli merkitty. Antibiootin aloituspäivämäärä oli se, kun se todettiin, siis myöhemmin kuin tuo ensimmäinen. Sitä hoitoa ei ole muutettu. Ei tarvita tätä päivämäärää, sitten on annos. Onko kommentteja?
Tässä muuten ihan vaan nyt, kun tässä on infektiolääkärit tässä keskustelussa mukana, me mietittiin sitä, että tässä nyt on vain 3 näitä antibiootteja, että kyllä niitä joskus 4 on, että mitä te, onko se hirveän tavallista nykyään se 4? Mm. Tätä me pohdittiin. Me selvitetään siitä Helix-Finistä, pystyykö sinne tallentaa, ja me ohjeistetaan se tuonne extranettiin, että mitä tehdään potilaiden kohdalla, jolla on enemmän. Tuosta tuli vaan, pohdittiin tuossa. Joo. No sitten, onko hoitoon liittyvä infektio, niin potilas oli kotiutettu akuuttisairaalasta sen 2 vuorokauden sisällä ja saa hoitoa infektio. Et siinä, vaikka se oli siinä tullessa, niin tällä logiikalla täyttää kuitenkin sen hoitoon liittyvän infektion määritelmän. Ja tässä on nyt sitten 2 ihan selvästi erillistä infektioa, niin tässä ei tule sellaista ongelmaa, mutta että tässä on nyt siis pneumonia, josta ei ole mitään mikrobiologista varmistusta. Tämä potilashan joutui hengityskoneeseen, mutta se joutui hengityskoneeseen vasta siinä kohtaa, kun tämä infektio oli, niin täällä ei niin kuin, tässä on nyt sen takia ei, vaikka se on siis intuboitu kyllä, mutta se on tavallaan se infektio. Vasemmalle puolelle kyllä respiraattorissa, mutta se ei tule infektion niin kohdalle. Oho. Ja infektio oli sairaalaan sisään otettaessa. Alkamispäiväksi tässä on nyt merkitty kuitenkin se sairaalaan tulopäivä, kun se hoito alkoi. Meillä ei ihan varmuutta ole siinä. Että tässä nyt tavallaan siis 2 erillistä asiaa, 2 erillistä logiikkaa sen mikrobilääkehoidon kanssa ajateltiin vähän toisin. Ja sitten sama sairaala, mutta eri osasto, kun se oli sillä eri osastolla ollut. Ja nyt kun meillä ei ole sitä mikrobiologiaa, niin siellä on oma koodinsa sitten silleen, että sit ei ole käytettävissä. Ja sitten on se Clostridium-infektio omanaan tässä. Siihen ei vieraisen sinne tietoa kerätä. Infektio ei ollut sisäänotettaessa alkupäivä. Sama sairaala, sama osasto. Ja sitten siellä on se Clostridiumin koodi, mutta kun siitäkään ei tarvitse näitä täyttää. Näin. No niin. Alkaako olla niin kuin, aletaanko olla loppusuoralla?